Hei sä! Joo, just sä. Mikä on nimes? Häh? Robin. Robin Kasami. Tiedäthän, nämä ottelut yleensä tehdään kolmessa tiimissä. Sanoit, että työstään yhdessä. Onko muitakin vaihtoehtoja? Enpä usko. Perimmäinen tavoitteeni on jokaisen playerin haave. Haluan kurottaa X:n huipulle. Haluat tietää, mitä X meinaa, vai? Siispä, tsekkaa sitä. Valmiina, paikoillanne. 3, 2, 1. Antaa sisään. Palaa! Siellä se on. Jokaisen koon tultua kaupunkiin pitää nähdä. X! Olit sä vaivasi tylsistä fanejani? Oot hävinnyt, okei? Okay? Tuntuu niin hyvältä voittaa. Ja silloin vain hävitä. Sä et tee tätä yksin, joten hoidetaan yhdessä. Aion näyttää sulle jotain. Jotain epätavallista. Okei, okay, älä räpäytä tai sä missaat! Kyse ei oo kovasta työstä, vaan voi pitää hauskaa. Ja siksi se tekee sut vahvaksi. Ja tän vuoksi. Tarvitko oikeesti syyn pitää hauskaa? Maistuupa hyvältä. Sushi-paikka on ainut oikea tie. Sä näköjään pidät paljon sushista vai?